Terve kaikki, se on Ville täällä taas Epic Gamer kanavalta ja toivottavasti kaikki on ollut ihan mukava ilta. Mulla ainakin. Siis edellisen kerran kun mä tein Metrosta pienen videoklipin, se oli se ensimmäinen jakso ja tota niin siinä vähän kyselin kaiken näköisiä asioita, niin tota miettisin sitä ja ajattelin tehdä toisen videopätkän ja jatkaa tätä sarjaa, kunhan on toinen sarja menossa tässä samalla kyseistä pelistä, mutta se on kyllä englanniksi kommentoitu. No kun kerran Suomessa ollaan, niin voitaisiin ihan oikeasti tehdä suomeksi tätä kommentointia. Mitä englannin puhuvia riittää siellä YouTubessa ihan mielin määrin. Ja eiköhän aleta pelaa ja katsotaan, kuinka se menee nyt sen seuraavan jaksoon. Okei, mä tässä pläräilin näitä chaptereita ja tuli nyt semmonen ilmi, että mä en voi mennä takaisin päin, tai sitten mun pitää pelata tämän chapterin uusiksi. Mä jatkan sit, mihin mä oon jäänyt, koska se edellinen jakso, tai toinen jakso periaatteessa, on jo mun kanavalla, Epic Gamerin kanavalla, tosi seostettuna englanniksi. Jos joku haluaa sen suomen kielen, niin laittakaa kommenttiin, niin mä teen siitä myös erillisen jakson. Eli mä jatkan tästä, mitä jäin. Jään tää Winter-jakso. Ja jatkan tästä eteenpäin. Ja tääkin on periaatteessa jo mun kanavaa, mutta mä jatkan tästä selostuksella suomen kielellä. Ja tehdään se näin päin. Tosiaan, jos jäi jotain paitsi tää Moskovasta, niin mä teen sen sitten uusiksi. Että siinä ensimmäisessä jaksossa, minkä mä tein, niin siis se jatkuu sillä lailla, paetaan sieltä laitoksesta pois ja sitten hypätään junaa ja siellä tapahtuu kaiken näköistä. Joo, se chapteri löytyy mun kanavalta. Mun mielestä se oli toinen jakso. Joo. Vai kolmas. Jompikumpi kuitenkin, mutta jatketaan tässä pelaamista. We stopped 100 clicks from Moscow to check our Geiger counters. The thing is, they are all in the green, as if they're in a conspiracy. Still, this amazing piece of news doesn't really impress anyone that much. The guys are all confused as to what to do next. And I'm just waiting for answers. And hoping the commander, whom until recently I trusted implicitly, is going to be extremely persuasive in his reasoning. Why the long face? We are at a crossroads, so to speak, where everybody can help but wonder, what next? Where do we go from here? Yes, more or less what I expected from you. But you got the picture. So, is your counter functioning? Have you checked it? Yes, it's all green. Double checked it. Stepan's in the green too. We don't need masks here. So, they were telling the truth. Who was telling the truth? Why won't you answer? Who are those people trying to kill us? Why would they shoot at you, the Order's commander? Explain something at least. You owe us that. Well, I might as well drop the bomb now. The war did not end. What do you mean, did not end? Let me finish. Most of our cities are destroyed. The rest of the country is probably under enemy occupation. To avoid new nuclear attacks against us, Command chose the only viable course of action. To play dead. To ensure radio silence, the SHIELD system was created. A network of radio jammers covering Moscow and suburbs. So that some radio enthusiasts wouldn't bring more bombs down on our heads by whining on air. And it's one of these jammers that got disabled by the hands of those present here. Could you not have shared that before? Say, before Artyom took that radio outside and caught all that radiation? No! I only got briefed half a year ago under a strict "you talk, you die" policy. And then had to tell my people we were securing a weather station. Sir,
with all due respect, if we can't go back, maybe we should advance and move on? I have an idea, but... Artyom, rather than carrying on with this silent disapproval of yours, check the airwaves. We should be out of the jamming range by now, so give it your best try. Look for transmissions from the Ark. Do you understand now why we're traitors in the eyes of command? We shut down a jamming station, shot up the guards, destroyed a patrol train, and ran away from Moscow. Who even needs a trial when the case is so clear? There's no way back now. Which means we have to continue moving forward. But they're just an urban legend. Not at all. They are command. Are you sure they care for more than just protecting their asses? You mentioned the... Wait a moment, what was that? Listen, everyone! Rally point location is code 1811-79. Area 18-5. Only by standing where was that number supposed to... any and all obstacles. Got it! So, it is somewhere around here. The Yamantau Mountain. So, the route from here should go... like this. This is our goal! So, is this what you had in mind? Yes! This is it! The Ark Project is a whole city underground. Enormous stores, machines, the best experts. It is the Commander General's HQ. All of the country's leaders are there. They have already started the restoration work! We will tell them that Moscow is alive! It wasn't all for nothing! Everything will change! Everything! Do you get it? A new life is starting for all the survivors of the world! Yeah. By the way, are there any single women in that place? Great reaction. So I think the moment calls for... Bring it out, Demir. Bring what out, Colonel? Sir? That thing that's been sloshing about in your canteen. You think I'm deaf or what? Ah, that. Just a moment. I thought my ears were deceiving me. It's not a short trip to the Urals, so we should make ourselves comfortable, I guess. Let's name this bucket of bolts at the very least, eh? It's about time. Let's go around and be done with it. Nah, go to hell. Even better. Oh, come How on. How about Aurora, the Roman goddess of dawn and a cruiser of, you know what? That's better. Not bad. I like it. Ah, beautiful name. Sounds okay, but a cruiser of what? Yeah, I'll tell you later. Looks like it's decided. Let's drink to the Aurora! Hey, Artyom, let's take a look at that map. All right, we had a round. That should be enough. Yermak, full steam ahead. Hi. Full steam ahead. Wow, that's some distance. I wonder how long it will take. After all those years in the underground, the air of the surface seemed incredibly fresh, intoxicating. But that was not what had caused the crew's euphoria. Our journey finally got a definite purpose provided by the transmission from the government bunker in the Urals. For 20 years, we thought that neither the government nor military high command had survived. Turns out they're still around. Where were they while we were eating each other alive in the metro? We'll have a lot of questions for them once we reach Yamantau, if we reach it. The ruins of our country are under enemy control, according to Miller, and we'll have to fight through to our goal. A small team against the occupation armies? What are the chances that we'll succeed? That we'll get some answers?
bounce anything off yet, darling? Here, let's warm you up a little bit. So, what do you think our chances of getting to Yamantau alive are? It's the only thing on my father's mind. How to earn his forgiveness, get back to Metro and his old life, the life you had always been running from. And to think, I never believed you. And now I'm looking at this fog, thinking it could actually be hiding our new life from us. By the way, we should be approaching the bridge soon. Damn it! A campfire! People! There are people there! Hit the bridge! Shots fired! Four bogeys on a trolley! Okei. Joo, siis tervetuloa takaisin tähän pelin pariin. Ja sähväsin vähän alussa ja totani, näyttää siltä totani, et joo. Hetkinen. Are you alright, Atio? Pojatko. How bad is it? Can we move? No, we're stuck! Ah, shit! Damn fog. Seems we ran through someone's roadblock. Who was it? Any uniforms? None. They were wearing rags. Just some old farts. Old farts, huh? That's just the perimeter guard. They could put anyone there, even women and children. Do you really think we found them, Colonel? Well, we can't be sure. I was expecting to run into them much earlier. The trolley is headed towards the bridge. Some fortifications there. This looks peaceful. A village and a church on the water. We need intel. Here, Artyom, I put a mark on your map. Get there and find out what you can about that breach. Taking a prisoner would be ideal. Anna, you cover him. Yes, sir. May I go with Artyom too? As backup? No. Until we figure out our situation, you are not to take a step away from the Aurora. These two can handle themselves just fine. Yermak, when can you get the Aurora running again? I don't know yet. Gotta check on that cylinder, but a full day at least. I see. Get to it then. Spartans, let's prepare the Aurora for a defensive action. Let's go, Artyom. Stepan, come here. Get the perimeter. Yes, sir. Duke, I need you to recon the immediate area. Got that, sir. Don't forget your backpack. It's a new model. Yes, a portable workshop, so to speak. The manual is inside. It doesn't come with crafting materials, though, so keep an eye out for those. Let's move out, Artyom. Just be careful out there. Sure thing. Joo. Eli niin kuin olin sanomassa tuossa vähän aikaa sitten, historia. Niin, että se edellinen jakso jäi tästä välistä ja... Kun tekee sen, jos haluatte, niin suomen kielellä myös. Even those who speak our language might be enemies, by conviction or out of fear. Got it? Hän sanoo tää Anna Fajavi kova tyyppi. Ei luota muun pätkän verran näköjään. Ihan kaikki olis mun vika. Gun down. Ani, ei näy. Hii. That was great. Vaan. Ei, mitä me täällä hyödytään? What was that? Arara. Could you check it out? Tän erikoista. Katsotaan. Hey there. Okei. Okay. Tästä voit niinku lisää tavaroita tai tehdä niitä materiaalista, mitä olis kerännyt. Aamulle tarpeeksi mitään.
aseet. Mä luulen, että tota niin, voi vaan tarpeeksi materiaalia tota niin, ja tehdä mitään päivityksiä. Mennään myöhemmin. I took a look around while you were inside. That electric tower there looks like a perfect sniping position. Let's go. Hey. Tää, tää, niinku, tää ympäristö näyttää kyllä tosi karulta sinänsä ja tota, grafiikatkin näyttää ihan mukavalta. Look, a rabbit. That is. Okay. Ei, mä käyn tää tsekkaa. Tää on mitä. Mielenkiintoista. Tässä saattaa olla erittäin paha idea. Tää välttämättä on yksin tää. Let's try to stay close to each other. Joo joo. Älä nyt hätäile. Get over here when you're done. Okei. Okay. Mitä? Jäni. Miten viimeisin tätä oli? Kuollut ruumi. Miksi kaikki oli? Ei. Mä nyt välttämättä missä ne. En kai. Vittuu se M-kato. Katsotaan sitä uudestaan. Joo. Joo, nyt mulla on tota ensiapupakkaus tota. Toi pitäis kaikkein tärkein. Okay, Artyom, I'll climb up there while you take the boat to the church. Alright. I'll call you when I'm settled. No need. Break a leg. Okei, okay, lähetä soutelemaan. Ei helvetti. Joo, noin tötököi. Rauhaksi mennään. Niin. Ei pari spittuu siitä. Tutkimaan, mitä tuolla kirkossa tapahtuu. On erittäin paha fiilis tästä. Todella paha. Peace be upon ye, traveler! Our father, Silanthius, has already started his sermon. Just enter the temple and see the light of truth. We are a peaceful lot.
rauhanvalo, niinku missä merkeissä. Nää tyypit on kyllä niin sekaisin päästään. And to those who falter, he grants salvation. Brazil. Hetkinen, onks näitä kaatanaan palveluita? They killed my friends and my daddy. Ah, kiva. Pääset sisään, mutta tulos. Mikä on se pikkutyttö? Mikähän sillä on häränä? Knock knock! Mama, it's him! The man from the train! He's here to save us! I can't believe this! I had all but lost hope! We're not from here either! Silantius locked us up here a year ago! Yes, the bridge dwellers won't even talk to heretics. But I'll tell you everything I've seen Artyom, in this place all that year. Arriving under the cover of fog. Oh, it's the bridge guard. Silantius fooled them just like the locals. But unlike them, the bridge guard have guns. Run! There's a way out down here, and there's a boat at the dock. We also have one, but it's too small for all of us. What do you want? Jotenkin musta toi semmonen fiilis, että tää ei mene hyvin. Tänne vaan kävellään ja käydään pelastamaan. Ah, hello, dude! Thanks for sharing. On kimaton näköalat. Mitä se jalkojen vapiset on? Tää on varmasti enemmän. Artyom, I can't cover you when you're inside. I'm changing position to meet the woman and child. I know you can handle this just fine. Okei. Okay. Ilmeisesti meidän pitäisi olla ulkona, mutta tota... Vaatti jo tää. Oh, I wish it was always like this. So quiet. Easy. Mennään tähän suuntaan. Vieläkin vapisee tärisensä. Ah, tää on yksi tyyppi. Tuolla. Sinne ei päässyt niin tästä kerroksesta. Sitten mennään alemmas. Tätä kautta. Mun mielestä tänne päin oli. Joo, on jossain täällä. Hello, I'm welcome. Okei. Head start, bitch. Nothing. Of course I did. I think the fish on the tube.
Here we go. Ivan! My Harris is there. The heading is on the ladder! What did it say in the scripture? Just don't shoot. I give up. Don't you see? All right. I give up. Just don't shoot. What did it say? Aha, the wall was there. Mä en jätänyt ketään eloon, ihan varmaan. Joo. Tää on se paatti, mihin me pitää mennä. Okei. Joo. No, et oo jaksanut niin paha ollut sittenkään. On ihan varmaan, että mä kuolen aina. Jäin kiinni tosta mun salamuskelustani. Time to go! Ei vittu. Tuolla noit vieläkin noita työtä, toivottavasti ne ei hyökkää. Totta kai ne tulee. Are you alright? A shame you couldn't get away quietly. Eipä niin. They're bound to hate what a shame. Artyom, Katya, and Nastya are with me now. See you aboard the Aurora. Check the map. Looks like you can row straight to it from there. Check the map. Ah. Takaisin tukikohtaan mennä. Get off me! Jesus! Näin sit vaan kuolekaan niin helpolla. Olen tulossa. Suotana. Oh shit. Toi oli. Oh man. What the fuck was that? A whale? Se on valassa, taisi olla. Vähän erilainen. It's fucking huge. The old man sent me out as a forward sentry. Told me that I was to sit tight and under no circumstances look for any action. So I just had a front row seat watching you there. And holy shit, you did not disappoint. Anna has already reported on the cult. How about we trade places? I'd hate to come back to Moscow without even firing once. I was trying to win a girl over from one trader. Tough luck there. Why does everybody else get fun missions? The colonel does criticize you and all, but he gives you all the best action. Is this his way of showing affection or trying to get you killed? But I have to say it's unfair. I've been dragged out of Moscow and for what? Stalking the furnace and sitting in a bog with a dumb spyglass. Here though, we do have a chance of finding some loot. There is this plane there. Just leave something for me. I'll have to stay longer, I suspect.
Okei. Joo. Tuo tyyppi ei todellakaan ole mun saappaissa niin tällä hetkellä. Okei, sitten kaveri tarvii jotain. Näytti tänne lentokone. Tähdään tsekkaan. Ei. Ah, nyt tarvittiin saada niitä. Mitä tekemät? Tää on nyt. Tai tadai. Radio. Joku päivitys. Mikä ihme? Ase. Päivitys. Se on näyttää aika kovaa. Pitkä piippu. Nyt se on päivitetty versio pistooli vähän rankempi. No niin, no. Ota vaan ammukset, kun mä pelasin jo kerran ja mä koitin kiväriin, missä on toi tähtäin. Ja se todellakaan ei ole mikään hyvä. Siihen meni jumiin niin ihan saman tien muutaman roundin jälkeen. Ei jänis. Mä käydä tsekkaa, onko tää kaveri vielä jotain. Puhuttavaa, tattararaa. Vitut se mitään tarvinnut. Okei, eli nyt katsotaan kartta, kun se on vaan, me ollaan tuossa. No, me mennään takaisin tuonne, missä tuo meidän veturi on. Se pitäisi olla se pikkutyttö ja sitten sen vanha veidi. Ai niin, tässä viimeksi Oh shit, not again. Dammit. Shit. No shit. Okei. Okay. Olisi ehkä pitänyt ottaa se sittenkin se kiväri. Ei ole periaatteessa mitään väliä, kun mä saan tuolta tukikohdassa toisen, mikä on parempi. Joo. Tää oli just se mesta. Okei. Okay.
pystyy. Tämäkin tämä muistuttaa tätä peli mua hyvin pitkälti tota The Last of Us -peli. Siinä oli kans hyvinkin rajoitetusti noita ammuksia. Mun piti tota sit just samantyyllisestä niin avata reppu ja tehdä lisää ammuksia ja muuta paskaa. You're alive! Impressive after the horrors Duke told us about. Let's go. Dad's talking to Katya right now. They are so nice, both Katya and her daughter. And Katya's medical training will come in handy. Thank you for the information, Katya. But there is one more question I need to ask. But of course. What do you know of the occupation forces? Huh? I'm sorry, I don't quite get what you... So, you've never seen any foreign army in this area? No, I haven't seen any army. But we haven't really been to any important places. I see. Artyom, a moment. Artyom, stop by my desk once you're done talking to the old man. I've got something for you. Great job saving them, Artyom. Katya here has provided us with vital information. A mechanic called Crest is hiding in the port. His help is required if we're to fix the Aurora in the foreseeable future. Yermak can't handle the repairs alone. So once you're ready, go to the port and invite Crest to join us. Then get back ASAP. We'll have to decide what to do about the fanatics on that bridge. Now we know for sure that the bridge is in working order. They crossed it last year when they got here. Well, at least some things are clearer now. But still, so many questions. Okay. Okay, so office. How do you like the backpack? Is it comfortable? Can you operate stealthily with it? Yo. I have a present for you here. A TR rifle. Ring any bells? Nope. It's pneumatic, but it still packs a wallop. Plus, making bullets for it is easy as pie, even in the field. Just remember to keep that pressure up. Otherwise, you might as well be spitting him out yourself. Other than that, it will never fail you. I did my best. So, bear it with honor. And don't forget to drop by from time to time. I have a few ideas for improving it. Okei. Saati uusi tota kiväri näköjä. Tätä mikä kiväri, että on enemmänkin joku erikois tekele. Tarkoitettu varmaan juuri teotekeleitä tappamista. What do I even do about this? Joo, elikkä seuraavassa missioissa tota niin... Meidän pitää päästä tuonne satamalle jotenkin. Hi Artyom. Edellisessä jaksossa mä lopetin pelin siihen, kun olen löytänyt sinne. Mä en päässyt tosta yli tosta hemmetin joesta. Mikä toi onkaan. Tai järvi. Tää tyyppi ei osaa uida. Me pitää löytää kiertotie tuonne alueelle jostakin. Kysymys kuuluu, että mistä? Viimeksi kun seikkailin täällä ristiin rastiin on puoli tuntia, enkä mä sittenkään löytänyt mitään mestaa, mistä mä olisin päässyt pujahtaa tuonne toiselle puolelle. Älä nyt viitti. Ihan rauhassa.
pumppaus. Mitä? Mistä sä tulit? Se on tuolla. Okei. Niinku ammukset on hyvinkin vähemmän. Mikä se yksi kaveri tuo? Tuo ylhäällä muuta varmaan. I don't fucking get this. Clack! Reloading! Catch a bullet, you motherfucker! Mistä se ampuu? Toivottavasti ei ole yhtään enempää. Taisin löytää tota. Jep. No niin, asti tähän kohtaan. Thank you. Ah, these devils called me on my way to the House of the Fish. I had a penance from my father, Celandius, and so I got about halfway, and then this got me. I see you're one of the heretics, but I tell you anyway, there is a cache here on this island. There is a device. But we can use it. It's a sin. But you could. I'll just have some rest here before I go back. I'll keep praying for you to the starfish for the rest of my life. It might save your soul. Okei. Okay. Toivottavasti saatiin joku sivutehtävä. Nyt näyttää. Mennäänkö mä vähän seikkailla yhtään mihinkään täysin tota. Olisi hyvä jotain lisää ammuksia. Taisi kyllä kerätä kaiken.
tarpeen. No joo. Muuta hauikko. Saritta. Sitten tota niin, ne pitäis löytää. Tuonne toiselle. Voisin katsoa, onko tää jotain niinku paattia tai jotain niinku saatavia. Ihan noin. Okei. Jätkä mun tota niin. Matkustamista tonne päin. Nice. Thank you. Mä en edelläänkään ammuksi mihinkään. No vaan nyt. Tuonne toiseen puolelle täytyy päästä jo. Ei onnistu. Onnistu. Ei vitsi noin. Hetkinen. Pääsisimme tästä vaan menee. Tää on se vitun valas jossain. Ei taas yksi save pointti. Okei. Okay. Joo, nyt mä löysin jotain niinku sotivaa ja ihmisiäkin. Luojan kiitos. Asia se taitaa mennäkin se valas. Jep. Päästiin justiin toi. Tän pitäis olla. Hetkinen. Tää on se paikka edes. No vaan niinku ne... Nää on toisessa paikkaa sitä. Tuli jossain puolempana. Jotenkin täältä nää tyypit rauhaa. Sitten nähtiin, että missä se on tää paikka. Se on niinku ihan niinku tuon toispuolen. Mä näen kyllä tuon paatti kyllä toispuolen. Voin käyttää sitä, jos siitä tuntuu. Jää. Yeah. Mä luulen, että mä pystyn käyttää tätä nyt kiertotienä. Pääsisi jotenkin. Joo. Sitten katsotaan uudestaan.
Ja se on tuolla toispuolella. Okei, nyt tsekka sitä mestan sit loppupeleissä. Lukotan alueen ja nyt näyttää siltä, että mä oon vetänyt paikan, missä on soutuvene. Pääsin vihdoin viimein tonne satama-alueen. Tuomin juttuun tän vanhan tyypin kanssa. Kunhan nyt ei vaan sit törmätä siihen vitun valasen, mitä pöritään. Se on tuolla, mihin meidän pitää mennä, suoraan edessä. Ei wish me luck. Pakko seivata välillä Tässä ei tiedä oikein mitä tässä tapahtuu. Mä hyppään tuonne paattiin, niin tiedän ihan tasan tarkkaan, kuinka se tulee käymään. Oikeesti tulee käymään tosi huonosti. Mä ihan tunnen sen, että se on mun peräs ihan. Kohta lähtee koko paatti äijän mukaan. Noniin. Kuulee jo. Get the fuck out of here! Uhu. Okei. Tämä on tosi vähän sitä mestaa. Tehen. Oh, mitä tietoa niitä on noin paljon? Ihan siinä kulmilla. Wow.
Mulla ei oo enää sit ku tota... tän pistolin ammukset. Nyt tapahtuu jotain tosi ihmeellistä, että niinku äs... ...nevinnyt tai tyvipäätänsä ennen. Come on. Give me something. Nope. Nope. That's great. Kuulen koko ajan, joku mörisee jossain. No oikeesti on... ääntö. Joo. Meni odotettua paremmin sitten se. Ois ehkä pitänyt tota... käydä se yksi tota, niin, tukikohta niin kuin, läpi. Pitäis puhunut, siellä oli ainakin sotilaa, niin mä kuvitellen, että se olisi löytynyt myös ammuksia. Okei. Okay. Oh. Tää vesisade lakkas. Jännä, että niin tässä pelissä, tota, nyt kun on tätä vähän aikaa pelailu. Nämä kaikki musiikit ja muut, nämä tehtävät, mitkä sun pitää niin kiipimään tehdä. Tämä on aika pitkältäkin muuten tilaa tehty tämä peli, että tota, kaikki muu paitsi noin mutantit pitäisi ottaa hinnaa. Aha. Tää on tämmönenkin vehe. Joo. Niin, niin tota, tää muistuttaa hyvin paljon uusinta Tomb Raideria. Jostain kumman syystä. Mulla on ihan... mä muistan, kun mä odotin Tomb Raiderin niin kuin tämän. Fuck! Oi vittu, mä pelästyin hiukan mun. Ah, siellä on joku ihminen kyllä. Damn beast. Freaking music! Hey you down there! Hey you down there! You down... missä joku puta? Ah, se on tuolla nosturiluona. Okei. Hey! Hey, you down there? Yeah, yeah, I heard. Hey! Hey, find a way up to the building's roof. I'll lower the crane for you. Täysin hyödytön tää pistooli.
Joni voi sanomassa, niin Tomb Raiderista silloin oli, odotukset oli tosi kovat sit pelistä. Loppupeleissä oli niinku, tarina oli vielä lyhyt ja peli oli kuki niinku mikä, hei nice one. Ja mitä? Joo, mä skippaan ton tota, ton aseen nyt. Nyt on ihan liikaa ongelma. Nyt mun mahdollisuus ehkä selvitä täällä. Mä oon edelleen enkä... Mun tuolla nosturi vaana, mun pitää ilmeisesti mennä. Ota kautta sinne. Mitä sä teet oikein? Siitä vittuun! Okei. Nyt mä päästin sinne ylös. Come up here! Oh man! You're pretty amazing, bratuha! That was crazy! Blin, those mutants are pretty hardcore. The villagers never have a chance against them. You just cut through them, blin! Well, it's pleasure to meet you. Name's Krist, by the way. Are you from the train? Bet the locals wouldn't even talk to you guys. Opened fire right away, didn't they? Of course, those dumb bastards. I've been here long enough to know the drill. They have a cult over there. The dumbasses are hung up on technology having destroyed the old world. So they don't exactly take kindly to smart guys here. And me... Well, they were just gonna lock me up until I agreed to go fight those electrical demons of theirs to absolve my sins. Because I was in cahoots with Satan, apparently, блядь. Some Satanist I am. I've been fixing engines and trading all my life. Now I'm moving to the east. Блин, I'm sick of this part of country. There's just nothing to do here anymore. The cities are gone. Bandits, beasts all around. Lots of space across the Volga, though. Plenty of opportunity. So, I came here with my rail car full of trading goods, hoping to make a few sales on the way east. What a fool I was. I was lucky to get out alive. Anyway, since you've arrived, I've been thinking of this little plan I had, never had a chance to pull off alone, but since you guys are also going east, now, judging by what I could see with my binoculars, it's a miracle your engine is still running, Blin. Oh, by the way, take the binoculars. I'll show you where everything is. Look at the bridge first. See that section on top? It should lower if the emergency mechanism still works. Katya from the church should know better. I've never been to the bridge myself. There, to the right, that huge hangar. That's a terminal, Blin.
The cult is considered a holy place. Covered it all in graffiti, schmaffiti. Their tsarfish lived there, you know. Stupid bastards. Even further right, see the building near all those carriages? Used to be a train depot. There are some bandits there now, but the place itself ain't bad. Oh, the area nearby isn't too bad either. There's a good hunting and stuff. I set up several safe camps around there. If you find them, you could rest, fix your equipment, unless you prefer spending nights at an open campfire. Now, come on, let me show you my home now. Okay. Joo. Oi pikku. Vähän niinku tota tiukka matsi noitten mutanttien kanssa. Mitä sanois? Tää tyyppi on vielä oudompi mitä mä todella saisin odottaa. Here is my cave. And this is where I live. Not the palace. One. Oh, here's a bed. So if you're tired, my home is your home. I made a workbench to tinker on. If you need ammo, grenades, there's some raw materials here. So help yourself. You can have anything you like here. Can't carry all the shit anyway. Oh man. Come on, don't be. You have nothing to fear from them. Yeah. That's another story though. Ah, that's a stupid pull of shit. Oh yeah, multiple. Well, it's nothing, but you come across a pack of them, or just run. I once had to drop all my shit to just get away, and I consider myself lucky. Okay, see them. Woohoo, the motherfuckers are smart. Oh, yeah, hyvä. Rocks. Those things hurt like hell. Joo, taida mennä heittää helpaa tohon. Okei. Musta tuntuu, että tää tota jakso oli tässä ja joo, on vähän odotettua pidempi jakso, kun kesti vähän aikaa päästä tuonne toiseen puoleen, mitä mä etsin. Toisin sen, tota, sen soutuveneen loppujen lopuksi. Mut hei, Ville täällä Epic Gamer-kanavalta ja se on teille, moi!